ja seuraava startti on sitten miehet 30 ja miehet 45 vuotiaat. Miehet 30 sarjassa 103 Janne Keskikaasteri Oulaisten huima. 100 Suomen mestari, 104 Juhani Lindholm Jyväskylän kenttäurheilijat, 200 SM3. Ja sitten miehet 45 sarjassa 105 Jani Viljola Helsingin kisaveikot täältä jo 800 metrin Suomen mestaruus. Tällä kaudella 5.6.6.1 on tilastoissa aika. 106 Janne Kuusela Tammela Ryske. Hallista SM-hopeaa ja 107 Matt Holmberg IF Åland. Täällä jo 100 kakkosen 400 naisten Suomen mestaruus. Näin juoksijat matkaan. Mats Holmbergilta löytyy hallista ennätysaika vuodelta 18.53.30 ja siellä Ahvenanmaan mies painaa takasuoralla karkuun. Ja Holmberg on kyllä virittäytynyt näihin SM-kisoihin niin mahtavaan iskuun, että katsotaan mihinkä se riittää tällä 400 metrillä. Ja Holmberg sieltä kartaa. Selkeässä johtoasemassa IF Ålandin juoksija. Ja nyt yleisön kannustuksesta varmasti olisi tästä hyötyä. Mies on lähtenyt kovaa vauhtia ja hyvin sieltä Holmberg myös jaksaa. Taustalla käydään sitten taistelua. Viljala ottaa hopeaa Holmbergin maaliin. Ja aika tulee olemaan kovaa tänään. 5.3.4.1. Viljala hopeaa Kuusela Brönssille ja Lindholm ottaa mestaruuden. Hienot juoksut Holmbergilta saivat jatkoa. Katsotaan tuo virallinen voittoaika. 5.3.40. Näin kymmenyksen päähän vaan halli ennätyksestä parin vuoden takaa. Viljola 5.7.11. Kuusela 5.8.6.7. Ja kolmas Janne Kuusela, Tampela Ryske. Onnittelut, kiitos. Kiitos. Mie 35 vuotta ei saa.